pir. Kuka vittu sillä soittaa? Joo, terve kulta, että mulla menee vähän myöhempään, kun tulikin ylimääräisiä kokouksia. Ehkä kun 5 tuntia menee. Saatana juoppa, et tuu ikinä kotia. No ei sitten. Vittu mä muistan tämän, katsotaan mä läskin sua turpiin. Ohoikka. Kuule, monen aikaa me ollaan perillä, kun väsyttää. No, ehkä nää voi kertoa. Isi, kerro nyt. Pidä se turpa kiinni, penikka. Isi, miksi sillä on noin iso pää? Kuule, siksi, että mä voisin lyödä saatanan lujaa sua ottaa. Kuule, lopeta nyt, se on vaan pikkunen. Tiedähän mä täysin, mitä mä teen. Monelta me ollaan perillä, kun mä en jaksa, mun pitää päästä paskalle. Vittu paskana vaikka autoon, saatana huora. Joo, en puhu sulle ikinä enää. Isi, miksi sulla on noin iso nokka? Kuule, tämä on viimeinen kerta, kun mä ikinä ajan minnekään, saatanan penikka. Vittu, mä tapaan sut. Mä oon ennenkin tappanut tommosia pikkusia. Mä tiedän, miten ne toimii, ne tappomenetelmät, saatana. Isi, enää viitti olla tuommonen. Kyllä viitti, isi on kuule tämmönen. Isi on, kuule, äiti mua pelottaa. Voi saatana, mä tapaan teidät, mä oon tämmönen pieni pervo vaan.